Alright, Korisliiga lehdistötilaisuus Lahti Basketball Kauhajoen Karhubasket päättyi vierasjoukkueen voittoon pisteen 89-97. Kotijoukkueesta paikalla päävalmentaja Kristian Palotie ja hyvän ottelun pelannut Pyry Kaunola. Aloitetaan Pyrystä. Tänään oli vastuuta tarjolla ja tosi hienosti lähti peli käyntiin. Miltä tuntui pelata toinen kärkimatsi 2 päivän sisään? No joo, siis intensiteetti oli taas kova ja nyt on vähän sellainen niinku harmitus tässä näin, mutta ehkä vähän jotenkin niinku lässähtänyt molemmat silleen, että meillä on kuitenkin ollut chanssit oikeasti voittaa molemmat pelit. Kyllä. Teittekö te tänään niitä asioita, mitä ehkä reeneissä puhuttiin? Kyllä me tehtiin. Joo. Alright, Karhubasket oli tänään kovempi. Ei muuta kysyttävää Pyrylle, ei muuta kuin tsemiä, lisää treeniä ja uutta putkea. Jees, jatketaan päävalmentaja Paltian kanssa. Ykköspointti nyt ollut pidempään jo pois ja sehän ei voi olla satuttamatta mitään jengiä se varmaan tarkoittaa, että päävalmentaja joutuu vetämään kaneja hatusta koko ajan ja reagoimaan niin kuin monella tapaa. Miten tänään onnistuttu? Tausta oli hyvä, mutta sarjapisteet lähtee Kauhajoelle. Joo, hyvä huomio. Pakko sanoa, että kaneen pitää pystyä vetämään paremmin hatusta. Syyskausi nyt ohi 5 tappiota, jotka oli semmoisia, me lahjoitettiin matsiin. Tämä ei nyt ollut ehkä yksi niistä. Mutta nyt niin kuin ihan tietenkin tulosten puolesta ja realiteettisarjataulukon kannalta, niin vaikka analyyttinen pyrkii olemaan ja prosessia pohdin, niin nyt on niin kuin, semmoinen kokonaisturhautuminen ehkä iskee nyt. Ja vastuu on siis ihan jokaisella. Tämä ei ole niin kuin pelaajien niskaan tai muutamaan. Tämä on vaan realiteetti. Ja osittain me voidaan etsiä syitä, että miksi me ollaan alttiimpia pallon menetyksille ottelun lopussa, miksi me ei olla niin hyviä puolenkentän hyökkäyksissä, niin syitä on tietenkin monia, mutta me tiedostetaan ne syyt, jolloin ne sitten täytyy ratkaista. 33 pistettä meidän menetyksistä on meillä pointti tai ei, niin se ei vaan käy päinsä, että tommonen tulos tulee olemaan. Annettiin 97 pistettä meidän kotiluolassa. Ilme sinänsä ok, se on se minimi. Joo, taisit Salossa sanoa, että identiteetti on löytynyt ja kyllähän se Lahti Basketball on aika erinäköinen. Siellä on todella paljon hyviä asioita kentällä, jos vertaa parin kuukauden taakse, mutta se on se minimi. Se on siis se täytyykin olla. Ja se on käsittämätöntä, että siinä kesti niin kauan, kunnes se löytyi. Hienoa, että se löytyi. Nyt se on löytynyt. Nyt meidän pitäisi oppia koristakin ajoittaa myös meidän, kun meitä asetetaan epämukavuusalueelle. Ja Karhu teki erinomaista työtä asettaakseen meitä epämukavuusalueelle heti ottelun alusta. Heidän vaihtava puolustus, millaisella actionilla hyökkäys meitä vastaan, päätösjaksolla, screenien käynnöt ja tämmöiset asiat. Ne teki äärimmäisen hyvää työtä. Ja toi on meille kinkkinen vastus monessa mielessä ja se on ollut tiedossa ennen kautta. Ja toi on yksi meidän kryptonittivastuksista. Silti se on 97 pinnaa, 33 pinnaa menetyksistä ja joo, me voitettiin levypallotaistelu, mutta 14 hyökkäys oli vaan silti liikaa, ei me sitä haluta antaa. Ja semmosia niin yksinkertaisia nukahduksia ja pallonpaineen poissaolo esiintyi tänään vahvasti, oli vahvasti näkyvillä, erityisesti ennen niin palluskenetilanteita, niin paljon asioita, mitkä ei vaan ollut riittävällä tasolla. Se on, totta kai meidän täytyy taistella, se on ihan minimi, mutta nyt ollaan siinä kohtaa kautta, että pitäisi myös pystyä edistyä sitten ja nythän me ollaan ilman pointteja, se on ihan totta ja tällä asialle tulee muutos. Alright, kiitoksia Kristian, ei muuta kuin lykkyä, tykä ja hyvää vuoden vaihetta. Kiitos. Kiitos. Okei, jatketaan vierasjoukkueen kanssa. Tänään päävalmentajan vastuussa on ollut Risto-Matti Rousku ja lahtelaiselle hyvin tuttu Eemi Luukkonen pöydän takana. Aloitetaan Eemistä. Pisteet lähtee Kauhajoelle ja sen näköinen taistelu oli, että sillä kehtaa 2 pistettä viedä kotia. Miltä se kentällä tuntui se peli? No oli aika niin kuin fyysistä kyllä tavallaan levypalloissa erityisesti ja
paljon menetyksiä niin kuin kummallakin joukkueella tavallaan niin kuin aika sellaista aika hektistäkin korista, mutta sitten hyvä juttu, että löydettiin se oikea pallonpaine ja sitten nuo oikeat jutut tuossa lopussa, millä saatiin hoidettua voitto. Jees, alright. Miten syyskausi takana, miten summaisit oman ensimmäisen puolikkaan kaudesta? Oletko tyytyväinen esityksiin? Joo, on ihan suht tyytyväinen. Et tietenkin koko ajan voi parantaa ja no levypallo on alkanut tarttua enemmän käteen ja tietenkin vielä vähän tulee sellaisia hölmöjä nukahuksia siellä, mutta tavallaan voi olla ihan tyytyväinen. Että yhdessä kohtaa tuli vähän sellainen heikompi jakso itsellä, mutta sitten tavallaan tuli voittoa siinä samalla, niin se on se lopputulos, kun mikä on tärkein. Niin ihan suht tyytyväinen voi olla. Joo, Lahdessa hyvin tiedetään, että se lopputulos on se tärkein. Se on matsi. Alright, kiitoksia Eemi. Ei muuta kuin siitä vaan me palautumaan ja suihkuun. Ja ei muuta kuin turvallista kotimatkaa ja hyvää uutta vuotta. Kiitos samaa. Alright, jatketaan Risto-Matti Rouskun kanssa. Toinen peli parin päivän sisällä penkin päässä. Ja miltä peli penkille näytti? Oliko Lahti tänään semmoinen vastustaja, kun olisitte etukäteen skautanneet? Joo, kyllä se ehdottomasti oli ja meillä oli edellisessä vieraspelissä Honkaa vastaan samojen asioiden kanssa vähän ongelmia. Meillä oli Lahteen vastaan tänään hyökkäyslevypallon pelaamisessa. Lahti oli todella aggressiivinen tänään. Me joutui valmiiksi ottaa kontakteja tarpeeksi aikaisin niissä tilanteissa. Me odotettiin, että korin alla se pallo tippuu meidän hyppysiin. Se ei riitä tällaista joukkuetta vastaan. Ja sitten oltiin välillä, niin kuin meillä oli hyviä hetkiä, välillä vähän heikompia hetkiä sen meidän siirtymäpuolustuksen kanssa, että välillä tultiin vähän kovemmalla vauhdilla meistä ohi ja me joutui valmiit vaihtamaan noita Lahden palloscreen actioneita, mutta niin kuin sanotaan, että niin kuin pari viikon takaisin Honka-peliin niin askel eteenpäin, että meillä on ollut vähän vaikeuksia vieraspeleissä tällä kaudella, niin vierasvoittoja ei ole liikaa, sanotaan näin. Joo. Miten, jos vetää syyskauden yhteen, niin minkälainen Karhupasketin syksy on ollut? No mun mielestä niin kuin nousujohteinen, että meillä on ollut aika rikkonainen siinä mielessä, että on ollut melkein kaikki pelaajat jossain vaiheessa sivussa, ollut loukkaantumisia, välillä pelattu 7 pelaajalla, 3 amerikkalaista oli loukkaantunut yhdessä vaiheessa, että on vähän niin kuin ollut tietyllä tavalla selviytymistä, treeneistä, selviytymistä peleistä ja nyt niin kuin näytti jo hetken parin matsin ajan hyvältä ja nyt tuossa tuli heti uusi nilkkaralli ja joku isku käteen, niin katsotaan taas, että kuinka paljon on tuossa uuden vuoden jälkeen sitten miehiä taas rivissä. Alright. Kiitoksia ja onnittelut voitosta ja turvallista kotimatkaa. Kiitos paljon. Hyvää uutta vuotta.